Moi. Mä vloggaan nykyään. Mä haluaisin kertoa teille mun Marbeijan reissusta. Tultiin sieltä toissapäivänä. Me oltiin jengin kanssa viikko treenileirillä Espanjassa. Se oli aivan huikea reissu. Me saatiin tehdä just niitä juttuja, mikä on futarille kaikista olennaiset. Saatiin syödä, nukkua ja pudata aivan loistavilla kentillä. That's all you need. Ja sen lisäksi meillä oli koko jenginä nastaa siellä. Se auttoi meitä hitsaantua yhteen joukkueena. Se on erittäin tärkeää näin kauden alla ja olennainen osa valmistautumista kauteen. No, se ei ole se syy, miksi mä haluan teille tänään jutella ja kuvata omaa lärviini. Mä haluan kertoa teille semmoista pienistä asioista, mitä tuommoisessa yhteiselossa tuolla tapahtuu. Ja ne on useimmiten niitä voi kuvata ehkä sanalla kohokohta. Ne on jotain pieniä keskusteluja ruokapöydässä, bussissa, käytävällä, hierontahuoneessa, missä tahansa. Ja niistä aina oppii jotain. Me tuli monen pelaajan kesken erään asian suhteen kollektiivinen herääminen. Me kaikki ollaan tietoisia siitä, että nyt on aika päästä kondikseen lopulta. Me haluttiin jättää kaikki scheisse pois. Mässy, suklaa, erityisesti totta kai alkoholi. Kaikki huono. Me halutaan olla huippukunnossa. Mutta miten sä palvelet sun pieniä piruja täällä, mitkä haluaa hedonistisessa hetkessä nauttia ehkä jostain suklaapatukasta vaikka. Me keksittiin se. Se on tässä näin. Viikuna. Tää on haippi. Tää on boss life. Tää on sitä settiä, mitä kaikki tulee haluamaan ja haluu. Tässä on semmoista entsyymiä ensinnäkin, mikä auttaa proteiinia sulamaan paremmin sun kropassa. Sun lihakset toimii paremmin. Tää on emäksinen. Ihmiset ollaan usein liian happamia. Se on negatiivinen asia, uskokaa pois. Näitä kun sä vedät, niin sun pH-arvo on parempi. Nämä on huippuemäksistä tavaraa. Tää on herkullinen. Tässä on siinä pikku siemeniä ja narskuu hampaissa. Tässä on semmonen pyöreä, tumman maukas maku. Erinomainen kahvin kanssa. Sumppi tohon kylkeen, pari viikunaa, avot. Myös iltapalana menee. Tää on myös semmonen, että tää laittaa sun niinku ruoansulatuksen toimimaan. Samoin kuin tämän paras frendi. Toinen erittäin bully tuote. Taateli. Nyt ollaan ison äärellä. Nämä on makeita. Nämä on vähän niinku joku karkkimässy. Okei, mutta tämä on luonnontuote. Tämä on paljon parempi kuin joku valkoinen sokeri tai joku muuskeida. Viikunat ja taateli. Niitä sä haluat vetää. Sä haluat olla emäksinen. Sä haluat, että sun kropassa on hyviä sokereita. Muista se. Se on haippi.
huipulla. To the top.